Voi perse, mä oon eksyksissä täällä jossain keskellä mettään, mutta ei se mitään, se sopii teemaan nimittäin. Ajattelin pitää live-lähetyksen seuraavana lauantaina, klo 17 eteenpäin, aiheena metsäkauhu, metsäsplätteri. Tulkaa mukaan katsoa, mitä mä keksin katsella siinä ja niin heittäkää sinne kommentteja mulle niin kuin siihen chattiin sitten ja katsotaan pari filmiä ja otetaan ehkä parit pilsneerit tai punkut siinä sitten, mutta tulkaa mukaan sitten sinulla. Yes.